huomenta kaikille pitkästä aikaa. Tänään yritän puhua suomea, koska haluan harjoitella ja oppia lisää. Tänään meillä on itsenäinen opiskelupäivä. Se tarkoittaa, että me opiskelemme vain kotona ja vienyt jo poikani päiväkotiin. Sitten tänään aion etsiä harjoittelun paikka. Olen hoiva-avustaja opiskelija ja haluaisin tehdä harjoittelu vanhainkodissa, koska mulla on jo kokemusta päiväkodissa. Sitten nyt haluaisin kokemusta vanhainkodissa. Tiedän vain yksi paikka tässä Murmaessa. Mennään nyt sinne. Siellä on ovet lukossa. Sieltä ei pääse. Siellä on ovet lukossa, ei pääse. Haluaisin kysyä, koska olen hyvällistä opiskelija. Etsin harjoittelun paikka. En saanut vanhainkodilta monteista vastausta, joten yritin uudelleen päiväkodissa ja hän sanoi, kyllä voit mennä. Ja nyt olen vähän iloinen. That's it for this video. Nada!